Tähti taivas. Nyt. Tervetuloa kesätaivaan ilmiöiden pariin. Tämä on Ursan Tähti taivas nyt -podcast, taivaan ilmiöiden tietolähde, ja tämä on meidän kesäspesiaali. Mitä taivaalla tapahtuu toukokuun alusta elokuun loppuun? Otetaan selvää. Taivaallisten ilmiöiden saloihin meitä vihkii professori Markku Poutanen ja äänikäsittelyn on tehnyt Tomi Taskinen. Ja mä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. Vaikka arki tuntuu monella meistä nykyään junnaavan vähän paikallaan tällä pandemian keskellä, niin maa kiitää siitä huolimatta eteenpäin radallaan. Ja koska me eletään täällä suhteellisen lähellä pohjoisnapaa, niin maan akselin kallistuman ansiosta me ollaan näin kesän korvilla kääntyneenä enemmän aurinkoa kohti kuin talviaikaan, ja siitä sitten seuraa kaikenlaisia ilmiöitä. Kesätaivas on meillä tosiaan öisinkin vaalea, ja mitä pohjoisemmas tästä mennään, niin sitä vaaleampia ne yöt ovat. Pohjoisnavalla eletään puolen vuoden mittaista päivää, kun aurinko ei laske horisontin alapuolelle ollenkaan. Utsjoellakin aurinko nousee 16.5. ja sen jälkeen laskee seuraavan kerran 28. heinäkuuta. Ja vaaleista öistä johtuen moni tähtitaivaan ilmiö ei itse asiassa näy meillä joko ollenkaan tai näkyy sitten hyvin huonosti, mutta onneksi vaaleallakin taivaalla riittää katsottavaa. Ursan juhlavuoden bongaa 100 haasteessa, johon kaikki ovat varmasti jo tutustuneet, on touko-elokuussa koko ajan vähintään 78 ilmiötä bongattavaksi. Tähän haasteeseen ja sen ilmiöihin voi tutustua sivulla bongaa100.fi, eikä tuossa haasteessakaan ole tietysti listattu kaikkia juttuja, mitä ympäristöstä voi kesäaikaan havaita, ainoastaan helpoimmat ja jännimmät. Tänä kesänä tapahtuu yksi ihan erityinenkin asia. Se on osittainen auringonpimennys 10. kesäkuuta. Se on ainakin periaatteessa havaittavissa hyvin koko maassa, ellei ole pilvistä. Mutta siitä on meiltä tulossa toukokuussa ihan oma erikoisjaksonsa, joten me ei käsitellä sitä tässä sen kummemmin. Mutta jos nyt aikoo tuota ilmiötä havaita, eikä taloudesta löydy vielä auringonpimennyslaseja tai muita suotimia, joita tarvitaan tämän ilmiön valokuvaamiseen tai havaitsemiseen kiikareilla tai kaukoputkella, niin nyt kannattaisi suoria Ursan verkkokauppaan tilata ajoissa turvalliset havaintovälineet. Nämä auringonpimennyslasit maksaa 3,5 euroa, eli isosta investoinnista ei ole kyse, eikä kannata ottaa riskejä omien silmiensä kanssa. Mutta mennään nyt itse asiaan, eli näihin yleisiin kesän ilmiöihin, tällä planeetalla nimeltä Maa, täällä Suomen leveyksillä. Kesällä on tosiaan valoisaa ja usein lämmintä, jopa Suomessa, ainakin kun päästään heinäkuulle asti. Eli ei nyt puhuta niistä juhannusaatoista, jolloin on samanlainen sää kuin joinain jouluaattoina. Tämä johtuu siitä, että kuten sanottua, pohjoinen pallonpuolisko on kääntyneenä kohti aurinkoa ja siksi aurinko sekä nousee korkealle horisontin yläpuolelle päivisin, että on horisontin yläpuolella pitkän aikaa kerralla. Päivät on pitkiä. Mutta tässä on tämmöinen jännä juttu, että tällaista symmetriaa. Kun aurinko on korkealla kesällä, niin kuu onkin sitten kesätaivaalla matalalla, toisinpäin kuin talvella. Miksi näin on, professori Markku Poutanen? Niin, tai jos tarkennetaan vielä sen verran, että täysikuu on matalalla. Ja tämähän johtuu ihan siitä, että kuu on silloin täsmälleen vastakkaisella suunnalla kuin aurinko täyden kuun aikana. Ja kuu on siellä, missä aurinko on sitten talvella. Eli kun kuurata on samalla tavalla lähestulkoon tuossa maan ratatasossa pikkasen siitä poikkeaa. Mutta käytännössä kuun, jos puhutaan täysikuusta, niin käytännössä sen näkyminen sitten on juuri täsmälleen vastakkaista kuin auringon, eli kesällä kun maan tämä pohjoinen pallonpuolisko on sen auringon suuntaan kallistunut, aurinko näkyy korkealla taivaalla ja vastaavasti sitten se vastakkaisella puolella oleva täysikuu näkyy matalalla. Mutta tässä on tietysti semmoinen hauska puoli, että ei meidän tarvitse sitä kuuta seurata kuin sen yhden kuukauden ajan, kun se käy kaikki nämä eri korkeudet läpi. Eli jos vaikka katsoo kesälläkin sitten tätä kasvavaa kuun sirppiä siellä illalla, sehän nousee aika korkealle ja
sitten se pikkuhiljaa sieltä, kun lähestytään täyttä kuuta, niin se alkaa jäädä matalammalle ja matalammalle. Ja sitten taas täyden kuun jälkeen, kun mennään kohti viimeistä neljännestä, sitä viimeistä sirppiä siellä ennen aamua ja aamun sarastusta, niin sehän taas nousee korkeammalle. Eli kuu käy siinä kuukauden aikana kaikki nämä läpi. Ja tämä tosiaan johtuu ihan sen paikasta radalla ja suhteessa tähän meidän pohjoiseen pallonpuoliskoon. Tämä on ihan hauska seurata sitten sen kuukauden aikana. Ja ennen kaikkea se, että miten se eri aikoina vuotta käyttäytyy. Eli ei pelkästään kesällä, mutta yhtä lailla keväällä ja syksyllä ja talvella, niin kuinka nämä kuun eri vaiheet, kuinka ne näkyy eri korkeudella. Mutta tämä, totta kai tämä kesän täysikuu on se, jonka kaikki yleensä sitten huomaa. Ja hienohan se on siellä matalalla, kun se kiiluu lähellä taivaanrantaa. Ja tämä, että kuu on sirppimäisenä siellä lähellä aurinkoa ja siksi usein sitten mahdollisesti korkeammalla, ainakin jos aurinko on vielä korkealla, niin, ja sitten täysikuun aikaan hyvinkin matalalla, niin tästä seuraa myöskin sitten se vähän samalla tavalla kuin pohjoisessa Suomessa aurinko ei välttämättä laske ollenkaan, niin kuu ei myöskään välillä laske ollenkaan, välillä se ei sitten taas nouse ollenkaan horisontin yläpuolelle. Joo, ihan tosiaan samalla tavalla kuin aurinko tekee samat, että kesällä ei aurinko laske siellä pohjoisessa ja talvella taas ei nouse. Ja kuun rata on, kun se on noin 5 astetta vielä kallellaan tähän maanrataan nähden, niin se sitten sopivina vuosina, noin 18 vuoden jaksossahan tämä kuun ratatason kaltevuus siinä vaihtelee, niin sopivina vuosina niin kuu on vielä enemmän siellä taivaanrannan alapuolella kuin mitä aurinko konsanaan. Ja vastaavasti taas sitten, kun ollaan toisinpäin, niin kuu nousee korkeammalle kuin aurinko ikinä. Että siinä on pieni ero, ei se iso ole, mutta periaatteessa senkin huomaa, jos tarkkaan sitä rupeaa seuraamaan. Jännää. Kuu on tietysti matalalla, siis täysikuu, ja nämä pulleimmat kuun vaiheet, mutta jos ja kun se näkyy, niin sitähän on tietysti tosi mukava havaita, kun ei ole lämmintä. Tarkoitan, on lämmintä. Ei tarvitse värjötellä jossain hangessa tai loskassa. Mitä vinkkejä antaisit kuun tarkkailuun tälleen kesäaikaan? Kesäaikana ehkä sanotaan se täysikuuhan, se on, jonka kaikki huomaa, mutta täysikuus on se ongelma, että silloin siellä kuun pinnalla ei juurikaan näy varjoja, eli se näyttää vähän tämmöistä litteältä. Et vaikka kiikarillakin katsoo tai paljain silmi, niin se on semmoinen litteän olon, että ehkä ne parhaimmat hetket sillä tavalla kuun katsomisen on juuri siinä puolen kuun tai vähän jälkeen puolen kuun, jolloin siellä tosiaan, vaikka se toinen puoli on näkymättömissä, niin siinä kuitenkin sitten ne kraatterit ja kaikki, niin ne erottuu aika kivasti, kun siellä vielä on varjoja kuun pinnalla. Mutta kyllä voi sanoa, että melkein kaikki kuun vaiheet on semmoisia mielenkiintoisia. Silloin kun kuu on ihan sirppi, jos on riittävän pimeää, niin näkyy se maatamo, eli tämä kuun pimeä puoli, johon maasta heijastuu valo, ja se hohtaa siellä hyvin semmoisena himmeänä. Hyvissä olosuhteissa näkyy oikein mainiosti, ja sitten tosiaan kun mennään lähemmäs puolta kuuta, niin se maatamo sieltä katoaa sen takia, että toisaalta maasta heijastuu vähemmän sitä valoa, ja toisaalta sitten se itse kuun valastopuoli on niin paljon kirkkaampi, että sitä ei sillä tavalla näe. Ja sitten täyttä kuuta kohti mentäessä todella me nähdään koko se kuun naama siellä, joka kääntyy maahan päin. Ja sitten tietysti jos vähän enemmän ja tarkemmin rupeaa seuraamaan, niin kuun ratahan ei ole ihan pyöreä, vaan se on vähän soikea. Ja tästä johtuu sitten se, että se kuu näyttää pikkasen heilahtelevan siellä. Eli me nähdään aika ajoin vähän enemmän sinne kuun oikean reunan taakse. Välillä me nähdään vähän enemmän sinne kuun vasemman reunan taakse. Eli tämä kuun libraatio, niin sieltä voidaan silloin nähdä semmoisia kohtia, mitä keskimäärin ei näe, mutta kun sopivasti sattuu, niin se pikkasen ikään kuin päästään kurkistamaan sinne reunan taakse. Ja tämmöisiä voi sitten myös ruveta seuraamaan, että katsotaan sitten kuun ratatiedoista, että koska se on lähimmillään, koska se on kaukaisimmillaan, silloin ne yleensä sitten myös nämä erot on suurimmillaan, että kuinka paljon me sinne reunan taakse päästään kurkistamaan, että eihän se paljon ole, mutta esimerkiksi jos valokuvaa kuuta, niin kyllä se sieltä valokuvasta aika helposti näkee sitten nämä kahden eri ääritilanteen erot. Varmaan paljaalla silmällä ei erota.
No ei oikein, ei oikein. Kyllä se kyllä tietysti tarkkaan sitä seuraan, mutta se on kyllä niin pientä, että sanotaan mieluummin valokuvaamalla. Hyvä. Entäs auttaako kiikarit? No kiikarit, niin totta kai kiikarikin auttaa. Siinä on vaan tietysti aina se, että se sitten täytyisi jotenkin piirtää sitä vähän muistiin ja tehdä muistiinpanoja, mitä näkyy, koska kyllä siinä kuitenkin sitten taas tämä oma pääkoppa on semmoinen, että eihän siellä asiat pysy, että jos sitten vaikka kuukautta myöhemmin katsot sitä samaa kohtaa, niin ei muista enää, että ihan tarkkaan, miten se näkyy, että siinä jonkinnäköisiä piirroksia täytyy varmaan tehdä, että tämä pystyy sitten kiikarilla tai kaukoputkella seuraamaan ilman muuta sen ihmeempää kommervenkkiä. Jos haluaa käyttää kesää tutustuakseen tarkemmin kuun tällaisiin selkeimpiin piirteisiin, niin esimerkiksi Ursan tähdet 2021 vuosikirjassa sivulla 66 on tämmöinen Pickeringin lista, jossa on listattu 12 tällaista kuun pinnan piirrettä vaikeusjärjestyksessä, ja se on tarkoitettu havaittavaksi ihan paljain silmin, eli siinä on tämmöinen haaste, jos sattuu vuosikirja kotoa löytymään. Mutta hyvä, mennään katsomaan vähän sitten, otetaan nämä kuu ja aurinko tästä nyt kärjessä pois päiväjärjestyksestä. Kesäpäivän seisaus on tänä vuonna 21.6. kello 6.32. Aamulla on se tarkka hetki Suomen aikaa. Ja tällöin on valon määrä on suurimmillaan täällä pohjoisessa. Ja sitten se alkaa huveta, mutta hyvin hitaasti. Ei sitä heti huomaa. Mutta jos mennään nyt vähän katsomaan sitten planeettoja, tietysti kesän vaalealla taivaalla planeettojen bongaaminen voi olla haastavaa, mutta jotain siellä nyt kuitenkin olisi tarjolla. Mistä lähdetään liikkeelle? Pitäisiköhän lähteä liikkeelle tästä Merkuriuksesta, koska se nyt on toukokuussa jo, tai itse asiassa ihan toukokuun alussa, jos nyt joku ehtii ja muistaa kuuntella tätä podcastia ihan nyt heti tässä toukokuun alkupuolella, niin Merkurius. Katsokaa Merkuriusta, tai yrittäkää katsoa Merkuriusta. Sehän on aina aika haastava kohde löytää tuolta läheltä auringon suuntaan, mutta nyt toukokuussa niin Merkurius laskee illalla vähän auringon jälkeen, ja siinä sitten ehkä tuommoinen vajaa tunti auringonlaskusta. Se on vielä siellä taivaanrannan yläpuolella auringon suunnalla ja auringonlaskun suunnalla, ja sitä voi yrittää katsoa. Ei se niin valtavan himmeä ole. Ongelma on se, että se löytää sieltä kirkkaalta taivaalta. Niin, se on aika matalalle jää. Korkeimmillaan se on tuossa 10-15 päivä toukokuuta, joskus tuossa suunnilleen 10:30 kieppeillä illalla. Siinähän on sekin ongelma, että usein kun Merkurius, kun se pysyttelee tuolla matalalla horisontissa, niin siellä sitten näkyy usein kauempana olevia pilviä ja on sitten kaikennäköistä epäpuhtautta, jos on, niin haittaa sitä katsomista siellä. Mutta siinä varmaan nyt tälleen järjestyksessä seuraava planeetta meitä vähäsen auttaa, nimittäin Venus-planeetta, joka hädin tuskin sieltä pyristelee nyt vähän jo pitkästä aikaa horisontin yläpuolelle, niin se on tuossa 28-29.5. ihan siinä Merkuriuksen huudeilla. Molemmat on siellä erittäin matalalla, mutta Venus on sen verran kirkkaampi, että sen avulla voi yrittää sitten vielä Merkuriusta siitä vierestä bongata. Mutta tosiaan Venus, mitäs se sieltä tosiaan, kuten sanottua, pysyttiin aika matalalla, mitä sanoisit, olisiko se mahdollista havaita sieltä vielä? No kyllä se varmasti Etelä-Suomesta onnistuu, jos kaikki natsaa siellä, eli on selkeä ja ihan taivaanrantaan saakka, on semmoinen paikka, mistä näkyy sinne taivaanrantaan saakka, ja sitten tosiaan vielä se, että tässä oikeastaan nyt tämä Merkuriuksen ja Venuksen lähekkäin olo, niin tämä sattuu sillä tavalla pikkasen liian myöhään, että se Merkurius alkaa painua todella sinne alas ja himmenee ja se muuttuu entistä haastavammaksi, että se on ainoa silloin, jos tosiaan sen Venuksen sieltä löytää, niin silloin se Merkurius jää siihen ihan
lähelle juuri noina päivinä, mutta muuten kyllä se sanotaan, että haastetta riittää näissä, mutta mikä siinä, jos lämmintä on ja kaunis keväinen ilta siellä, niin mikä ettei siinä vielä hyvässä lykyssä, niin hyttysiäkään ei ole kauhean paljon tuohon aikaan. Suunnilleen vartin yli 11 illalla olisi silloin semmoinen hyvä hetki ehkä, että taivas on verraten tummunut, mutta planeetat edelleen suunnilleen horisontin yläpuolella alle 10 asteen korkeudella, mutta kuitenkin sitä voi, jos kaipaa haastetta ja on ollut tosi kova ikävä Venusta, niin siitä vaan. Tietysti täytyy varoittaa, että ei sitten Lappiin mennä katsomaan, ei, siellä ei näe. Että tämä on ihan eteläsuomalaisten asia tällä kertaa. Joo, kyllä tässä matalalla horisontissa olevat asiat tuppaavat sitten pohjoisempana jäämään sinne horisontin taakse. Muista planeetoista, mitäs otetaan seuraavaksi? Onko maapallo seuraava? Maapallo on seuraava, se nähdään tuosta, kun katsotaan ikkunasta ulos. Totta. Ja tietysti se, jos nyt ruvetaan tätä maan liikettä miettimään, niin se ei välttämättä aina heti kaikille tule mieleen, että kesällähän maa on kauimpana auringosta. Eli kun tammikuun alussa oltiin lähimpänä aurinkoa, niin nyt sitten heinäkuun alussa ollaan kauimpana auringosta. Mutta tietysti tämä maan rata on sen verran vähän soikea, että tällä etäisyyden muutoksella ei niin kauhean iso vaikutus tähän meidän lämpötilaan ole, että se lämpötila ja kesän ja talven vaihtelu johtuu tästä maan akselin kaltevuudesta tuohon rataan nähden ja milloin me ollaan kallistuneena tuonne auringon suuntaan ja milloin poispäin. Mutta tämmöinenkin kuriositeetti, hyvä muistaa, että ollaan kesällä kauimpana auringosta. Mars olisi sitten meillä järjestyksessä seuraava. Sehän on ollut tässä tosi pitkään nyt meillä taivaalla katsottavissa ja oikeastaan ainoana planeettana, mitä tässä on voinut havaitakin sitten sen maapallon lisäksi tietysti, niin mikä on Marsin tarina tässä vaiheessa vuotta? Sinne se alkaa pikkuhiljaa kadota auringon suuntaan tässä toukokuun aikana. Eli ei oikeastaan sanota, että Mars on nyt menetettyä tavaraa tältä kesältä ja keväältä. Ja ei tässä, mitähän mä viimeksi katselin Marsia tuossa huhtikuun alkupuolella, taisi olla ennen huhtikuun puolta väliä. Kyllä se rupeaa olemaan jo vähän haasteellista sieltä löytää muutenkin. Niin voi sanoa, että Mars alkaa olla mennyttä, että täytyy sitten odottaa tuonne taas sitten syksyyn ja ensi vuoteen, jos sieltä Marsia paremmin nähdään siinä vaiheessa. Mutta toki onhan meillä vielä Jupiter ja Saturnus tässä käsiteltävänä. Totta, niitä ei olla nyt, tai erityisesti joulukuussa, jolloin olivat lähekkäin taivaalla ja siitä isosti uutisoitiinkin, niin jäivät monessa paikkaa pahasti pilvien taakse, mutta ovat olleet noin muuten vähän haasteellisia. Eli mikä se on Jupiter ja Saturnuksen? Ne nyt siinä on liikkunut aika lähekkäin taivaalla pitkään. Joo, niin ne on vielä, kun ne oli silloin tosiaan viime vuoden lopulla todella lähekkäin, niin ei ne ole vielä kauas ehtineet. Ja ongelmana on näidenkin kanssa se, että ne on tullut aika alhaalla taivaalla. Ne nyt nousee pikkuhiljaa sieltä paremmin ja paremmin näkyviin. Jupiter on, no keskellä kesää se näkyy tuolla aamuyöllä kuitenkin, tai siinä vaiheessa kun yö on kaikkein tummimmillaan, niin se näkyy ja elokuussa näkyy sitten koko yön, koska se on vastapäätä aurinko oli oppositiossa, niin elokuun 20. päivä. Ja silloin se näkyy sitten niin hyvin kuin näkyä voi, että Jupiterin kanssa niin ei nyt kannata hötkyillä, että kyllä siellä elokuussa ja syyskuun alkupuolella niin sitten alkaa olla paremmat hetket. Ei kauhean korkealle nouse taivaalla, mutta löytyy. Ja sitten Saturnus, se on nyt on oppositiossa jo vähän aikaisemmin, eli elokuun alussa, toinen päivä elokuuta. Ja se on, voisi sanoa, vielä hankalampi. Se jää matalalle tuonne taivaalle ja eikä ole niin kirkas kuin Jupiter, että sen löytäminen sieltä matalalta, niin kyllä se taas vaatii ne hyvät olosuhteet ja hyvän näkyvyyden sinne etelän suuntaan. Että voi sanoa, että Jupiter Saturnus on semmoisia, jotka sitten tuolla ihan loppukesästä ja syksyn alussa niin ovat paremmin näkyvissä. Aivan, ja tietysti tuossa sitten elokuussa myöskin niin alkaa se taivas olla niin tumma, että sitten nuo
alkavat erottua sieltä senkin takia vähän paremmin. Se oli planeetat, mutta sitten tähtitaivashan nyt ei ole mikään henkeä salpaava kesäiseen aikaan meillä täällä, mutta kyllähän sieltä nyt siis jotain erottuu kuitenkin. Mitäs sieltä kannattaisi lähteä katselemaan? Joo, tämä tähtitaivas on, sanotaan, että tämä on taas näitä Etelä-Suomen ihmeitä pohjoisessa, niin kuin tuossa alussa sanoit, että aurinko Utsjoella laskee vasta sitten tuolla heinäkuulla, niin kyllä me saadaan aika pitkälle tuonne elokuun loppupuolelle odottaa, että pohjoisessa alkaa tähdet taas kunnolla näkyä, mutta täällä etelässä niin kyllä olen muistaakseni joskus ihan juhannusyönä katsellut kirkkaimpia tähtiä. Siellä on ne muutamat tähdet ja niiden kanssa oikeastaan se vähän sama juttu kuin tuon Merkuriuksen löytämisessä, että kyllä ne näkyy, mutta pitää vaan osata katsoa täsmälleen oikeaan suuntaan. Ja ehkä siellä se kaikkein kuuluisin ja tunnetun on tämä kesäkolmio, eli siellä on Lyyrän, Vega, Joutsenen, Deneb ja Kotkan Altair, nämä kolme suhteellisen kirkasta tähteä, mistä nämä Vega ja Deneb on tuossa ihan melkein kohti suoraan pään päällä, ja sitten sen kolmion kärkenä siellä tämä Altair on sitten vähän alempana etelässä, ja se on semmoinen, oikeastaan nämä Vega ja Deneb on sellaisia, mitkä kyllä aina näkyy täällä Etelä-Suomessa, jos ne vaan silmiin osuu siellä. Ja sitten tietysti Arcturus, erityisesti sitten kun mennään elokuulla, Arcturus näkyy tuolla läntisellä taivaalla hienosti. Niin nämä on ehkä niitä, mitkä kaikkein helpoiten löytää. Kapella pohjoisessa vielä kirkas tähti, jos se sieltä, mutta pohjoisessa tietysti pohjoisen suuntaan katsottaessa taivas on aina vähän vaaleampi kuin etelän suunnalla, niin siinä mielessä se kapella on hankalampi löytää. Niin nämä on ne kirkkaat tähdet, joita sitten kesällä voi, sanotaan koko kesänkin kyllä, niin ne löytyy sieltä. Tietysti kesätaivaalla on etelässä on kaikkein pimeintä ja pohjoinen taivas on sitten vaaleampi, koska siellä se aurinko ei kauhean kaukana siellä horisontin takana ole, mutta siellä on nyt sitten kesäisin on yksi kirkas tähti, jota ei muuten Suomen taivaalla näy, mitä voi yrittää sieltä bongata. On tämmöinen punertava Antares-tähti, joka kuuluu Skorpionin tähdistöön, niin touko-kesäkuussa eteläisessä Suomessa tosi matalalla. Minkälaisia havaintovinkkejä antaisit? Tarvitaan taas esteetön näkyvyys horisonttiin ja mielellään korkea havaintopaikka vai mitä? Ja extreme mielialaa. kyllä tämä Antares sanotaan, että no mä myönnän, että mä en ole ikinä sitä Suomesta nähnyt. Ootko yrittänyt? En tosin kyllä kauhean paljon ole yrittänyt bongatakaan, mutta se on haastava, se on todella haastava kohde, koska ihan etelärannikollakin se jää juuri ja juuri sinne taivaanrannan yläpuolelle, mutta kyllä se sieltä löytyy ja on hyvin dokumentoituja tapauksia, että kyllä se sieltä nähdään, mutta todellakin niin se on haastava. Ja siinä sitten ne, jotka sattuu sitten, en tiedä tänä vuonna, mutta tulevina vuosina olemaan kesällä tuohon aikaan jossain tuolla vähän etelämpänä, vaikka Välimeren seudulla, niin siellähän se näkyy jo hienosti. Ja koko oikeastaan se Skorpionin tähtikuvio, mikä on ainakin mun mielestä yksi niitä kaikkein hienoimpia tähtikuvioita ja hienoimpia alueita tuolla tähtitaivaalla, niin se vaan valitettavasti Suomesta jää tuonne taivaanrannan taakse. Mutta sitten jos on etelämpänä ja katsoo tuonne öistä kesästä tähtitaivasta, niin kyllä se on semmoinen hieno kuvio ja hienoja kirkkaita tähtiä paljon sillä suunnalla. Mutta yksi tällaisista kesän ehdottomista kohokohdista ja ilmiö, jota voi havaita ainoastaan kesäisin täällä meillä, niin on valaisevat yöpilvet. Ja periaatteessa niitä voi havaita jo maaliskuussa, mutta tyypillisesti varhaisimmat havaitaan toukokuussa Etelä-Suomessa ja kesäkuun lopulla ehkä varsinaisesti alkaa se kunnon havaintokausi niissä. Mitä on, millaisia pilviä nämä oikein on? Ne on hyvin, hyvin korkealla olevia, tulee jossain 80 kilometrin suuruusluokkaa, sillä korkealla on hyvin ohutta tämmöistä pilvimaista, joka
se on tavallaan, minkä takia tämä nimi kertoo, mitä ne on, eli valaisevat. Ne on vielä tuolla, siellä aurinko paistaa niihin pilviin, ja ne näkyy kirkkaana, vaikka maanpinnalla on hämärää. Ja itse asiassa tässä vielä muuten on semmoinenkin, että tämä paras kausi Etelä-Suomessa ja Pohjois-Suomessa on pikkasen eri aikaan, koska silloin kun täällä Etelä-Suomessa on paras aika, niin pohjoisessa on vielä niin vaalea, että ne ei välttämättä, tämä aurinko paistaa jopa keskellä yötä, että ne ei näy sillä tavalla, että se pohjoisessa se paras kausi tulee sitten pikkasen myöhemmin, ja sitten se tietysti kyllä loppuu siellä, kun mennään syksyä kohti, niin se äkkiä päättyy, mutta nämä, sillä tavalla joskus voi olla hankala, varsinkin jos ne ei ole kauhean kirkkaita tai ne ei ole kauhean paljon, niin niiden erottaminen sitten tämmöistä tavallisista pilvistä joskus on hankalaa. Ja nämä tavalliset pilvet, mitä yöllä näkyy, niin nehän on yleensä sitten tummia, koska se aurinko paistaa sieltä yläpuolelta ja ne on varjossa ja ne näyttää tummilta ja nämä yöpilvet näyttää kirkkailta. Mutta joskus ne menee sekaisin, ei välttämättä aina, mutta joskus. Ja silloin yksi semmoinen hauska konsti, jos omistaa vaikka polaroid aurinkolasit. Se on aika coolia mennä yöllä ulos aurinkolasit silmillä, mutta kuitenkin niin, että kun sitä polaroidia kääntää siinä, niin nämä yöpilven kirkkaus ja taivaan kirkkaus muuttuu samalla tavalla. Kun taas sitten nämä tavalliset pilvet, niin ne käyttäytyy eri tavalla. Eli silloin kun taivas sitten, kun sitä polaroidia kiertää, niin jos tummentuu, niin nämä tavalliset pilvet saattaa sinne näyttää kirkkaammilta. Mutta nämä valaisevat yöpilvet käyttäytyy samalla tavalla kuin se taustataivas. Että tämä on yksi semmoinen helppo tapa tunnistaa. Mutta sitten taas jos ajatellaan vaikka viime kesää, nämä oli ihan valtavia, hienoja, upeita, monena yönä näitä kirkkaita valaisevia yöpilviä. Ja niistä ei todellakaan kyllä voinut silloin erehtyä. Että ei ole. En tiedä sitten, että millaista tässä tänä kesänä tulee, mutta ne oli kyllä viime kesänä jotain aika poikkeuksellista. Ja mä muistan hyvin sen, että kun oli melkein silleen, että ei nyt taas, että mä haluan nukkumaan välillä, mutta oli pakko lähteä sitten kuitenkin tuonne läheiselle pellolle niitä katsomaan. Mutta ehkä voisi kerrata se, että jos ei ole tiedä varmasti koskaan valaisevia yöpilviä nähneensä, niin miltä ne nyt niin kuin näyttää? Joo, vaaleita. Sitten siellä on semmoisia erinäköisiä höytyviä ja laineita ja aaltoja. Ne on, sanotaan niin, että ne on paljon koristeellisimpia kuin tavalliset pilvet. Tämä on ehkä semmoinen yksinkertaisesti sanottu, miltä ne näyttää. Vähän tällaista, niin kuin, mitä nyt sanoisi, kirrusta tämmöistä yläpilveä tietyllä tavalla muistuttaa, mutta kuitenkin koristeellisempia. Että kyllä se oikeastaan, silloin kun ne näkyy hienosti, niin niistä ei todellakaan voi erehtyä. Mutta silloin kun on tämmöisiä muutamia retaaleita siellä, niin ei niitä välttämättä sillä tavalla erota, mutta se on semmoinen oma, vähän semmoinen sinertävä hohde niissä ja se on aika hyvin semmoinen hyvä merkki siitä, että se ei ole tavallinen pilvi. Ja siinähän on tosiaan se semmoinen parhaimmillaan hyvinkin voimakas kontrasti, on semmoinen tumma taivas siinä taustalla ja tämmöinen hyvinkin kirkkaan vaalean sinertävänä hohtava kuitumainen tämmöinen pilvi, koristeellinen pilviharso siinä laineita. Poimuja näkyy. Ja tässähän on jännä se, että ne on niin todella korkealla ilmakehässä, niin auringon valo pääsee sieltä horisontin takaa valaisemaan niitä vielä, mutta samaan aikaan taivas on jo hyvin, hyvin tumma, eli tosi paljon korkeammalla kuin tavalliset pilvet. Ja näähän syntyy jääkiteissä nämä tai on jääkiteitä, jotka sieltä heijastaa sitä valoa. Ja tässä on tämmöinen hauska, siis näistähän ei oikeastaan siis tarkalleen vielä edes tiedetä, että mistä nämä oikeasti tarkalleen ottaen aiheutuu, mutta aika tämmöinen suosittu teoria on se, että tämä on ilmakehään tulevaa meteoripölyä, joiden ympärille sitten härmistyy ilman kosteutta ja muodostaa näitä jääkiteitä. Et sillä lailla tässä on tämmöinen hauska yhdyskäytävä noihin tähdenlentoihin. Joo, ja juuri se, että miten se yläilmakehän olosuhteet muuttuu, koska voi sanoa, että viime kesä oli kyllä niin erilainen ja poikkeuksellinen, mitä sitten taas joinakin kesinä, niin
saa ihan oikein kyttämällä kytätä, että näkyykö jonain kertana niitä valaisevia yöpilviä vai ei. Mutta viime kesänä tosiaan, niin kun useimmiten hän sanotaan, että ne näkyy parhaiten pohjoisen suunnalla, mutta kyllä viime kesänä niin niitä oli sitten niin kuin ihan ympäri taivaan joka puolella etelään saakka, että ei niin kuin semmoista näytelmää kovin usein luulisi näkevänsä, mutta että muistan sitten taas joitakin vuosia aikaisemmin, niin lieneekö nähnyt kertaakaan koko kesän aikana, että se on täysin mysteeri myös, että miten sitten nämä yöpilvet sillä tavalla kehittyy, että toisina vuosina todella niitä on paljon ja toisina vähän, että liittyykö ne paitsi näihin meteoriittipölyihin, niin ehkä johonkin tulivuoren purkausten tuottamaan pölyyn tai johonkin muuhun, että se sitten vuosittain voi tällä tavalla nämä olosuhteet vaihdella. Nyt jos miettii, että milloin niitä nyt kannattaisi lähteä, jos haluaa tosi varmoja tärppejä, niin ehkä tämmöinen tietty tehojakso Suomessa noin yleisemmin on suunnilleen heinäkuun puolivälistä elokuun puoliväliin vähintään tunti auringonlaskun jälkeen, niin sitten tämä yöpilviaktiivisuus on Suomessa parhaimmillaan, mutta kuten sanoit, niin välttämättä joka vuosi ei ole sellaista silmitöntä riemujuhlaa kuin mitä toi viime kesä oli. Ja tietysti näissä on mukavaa se, että ei tarvita kiikaria tai muita havaintovälineitä ollenkaan, että voi olla kaikessa rauhassa siellä nauttia kesäyön ihan erityisestä tunnelmasta ja ihailla näitä yöpilviä. Kyllä joo, ja juuri se, että ei kiikareista tai muista ole yhtään apua, koska ne on niin laaja-alaisia ilmiöitä, että siinä ei tahdo oikein silmätkään riittää sitten, kun se oikein äityy sitten yli taivaan. Että muistan viime kesänäkin harmitelleen, niin kun yritin valokuvata, että voi kun mulla on vaan tämmöinen 14 millin laajakulma, että miksi ei ole kalan silmää. Eli siis kun ne menee yli taivaan silloin ja ei ole mikään semmoinen pieni kohde jossain suunnalla, mitä saa tihrustella, vaan siinä todella, no siinä melkein kyllä saa jo olla aurinkolaset silmillä ihan muutenkin, ne on todella kirkkaita silloin, kun ainakin semmoinen tunne tulee, kun maanpinnalla alkaa olla hämärää ja melkein jo pimeätä ja sitten nämä pilvet hohtaa siellä taivaalla. Kyllä. Ei muuta kuin suositellaan, pitäkää silmät auki kesällä näidenkin suhteen, että siellä ei tiedä koskaan milloin niitä tulee ja juuri tämä, että kun siellä varsinkin Etelä-Suomessa alkaa sitten heinäkuussa jo tulla heinäkuun loppupuolella sitten semmoisia kunnon hämäriä iltoja, öitä, niin kyllä ne sieltä sitten esiin putkahtaa, jos ovat tullakseen. Ja näissä ei myöskään, jos haluaa valokuvata, niin mitään hirveän merkillisiä ohjeita ei tarvita. Itse otin ihan kännykkäkameralla varsin hyviä kuvia niistä, eli tottahan kunnon kameralla saa parempia kuvia, mutta että ei sillä lailla tarvi erityiskikkailua. Ei, kyllä sanotaan, se on sen verran kirkkaa, että jo, että kännykkäkameralla, niin saa oikeastaan se suurin ongelma on siinä, että sen kameran saa tuettua niin, että se pysyy paikallaan, ettei se heilu liikaa siinä. Se kuitenkin se valotusaika on sen verran pitkä, että ihan käsivaralta niin vaatii jo vakaata kättä, mutta että jos sen pistää johonkin nojallensa ja ottaa tämän kuvan sitten tämmöisellä aika viiveellä siinä, että se kamera pysyy paikalla, niin kyllähän sieltä aika skarppeja ja hyviä kuvia tulee jo. Kyllä. Mutta jos mennään nyt vähän tällaisiin vähemmän leppeisiin ja seesteisiin ilmiöihin, niin kesällähän tapahtuu myöskin ukkosia ja muita myrskyilmiöitä, joita moni harmittelee. Mutta Ursassa meillä myrskyt on yksi tällaisista kiinnostavista ilmakehän ilmiöistä, ja tämähän voi ajatella silläkin lailla, että jos tulee rakeita just kun piti mennä piknikille, niin voi koettaa kääntää asian tälleen niin päin, että rakeet onkin kiehtova juttu ja mittailla sitten, että minkä kokoisia rakeita sieltä tulee. Minkä takia ukkosia ja tällaisia muita myrskyilmiöitä esiintyy niin paljon just kesällä ja ehkä nimenomaan vielä tuossa niin kuin heinäkuussa? Kyllähän se tietysti näihin ilmakehän olosuhteisiin liittyy, että siellä ukkosen ja tämmöisten rakeiden ja muiden vastaavien syntymiseen, niin siihen tarvitaan tämä, että meillä on riittävän voimakkaita pystyvirtauksia, että ne ilmavirrat nousee riittävän korkealle tuonne ylös jopa 10 kilometrin saakka ja sitten syntyy nämä suotuisat olosuhteet näistä. Eli talviaikana, keväällä, syksyllä, niin tämä Suomen ilmasto on sen verran viileä, että ei me saada tämmöisiä niin voimakkaita pystyvirtauksia aikaan ja olosuhteita tuonne
ilmakehään, että me saataisiin esimerkiksi ukon ilma syntymään sillä. Mutta kyllä tietysti sanotaan, kun mennään tuonne sopivaan paikkaan etelän maille, niin olen muun muassa nähnyt ihan keskellä oikein tiheätä lumisadetta, niin ukon ilman ja salamat iski siellä, että ei se välttämättä tarvitse sitten olla kuuma kesä, että se vaatii vain ne paremmat olosuhteet kuin mitä Suomessa. Että Suomessa nautitaan näistä sitten siellä heinä-elokuussa. Ja erityisesti pimeän aikaan öiset salamoinnit voi olla todella, todella näyttävän näköisiä. Ja jos lähtee oikein tutustumaan sitten erilaisiin myrskyilmiöihin, niin sieltähän löytyy lopulta aika paljon erilaisia ilmiöitä. On ihan erilaisia ukkostyyppejä, ilmamassaukkosia ja rintamaukkosia. Sitten on nämä edellä mainitut rakeet. On erilaisia salamoita ja erilaisia tällaisia ihan visuaalisia yksityiskohtia, vyörypilviä, sadeseinämiä, komeita ukkospilviä. Ja usein tietysti vielä ukkosen jälkeen tai rankan sateen jälkeen voi olla tällaisia mammatuspilviä, jotka on tällaisia kiinnostavan näköisiä utaremaisia pilviä sateen jälkeen näkyvissä. Eli paljon on erilaisia ilmiöitä siellä bongattavissa. Et jos kiinnostaa nämä ilmiöt tarkemmin, niin vihjaan, että kannattaa mennä tutustumaan Ursan myrskybongausharrastusryhmän sivuihin. Löytyy osoitteesta ursa.fi/myrskybongaus. Sieltä löytyy myöskin hyviä kuvausvinkkejä ihan valotusajoista ja näin alkaen. Ja ennen kaikkea tietysti turvallisuusvinkkejä, että tässä ollaan kuitenkin tällaisien rajuilmojen kanssa tekemisissä, niin kannattaa ottaa vakavasti ja suorittaa tämä harrastaminen turvallisesti, mutta sieltä löytyy sitten vinkkejä. Ja sitten yksi tämmöinen sateisiin tietysti liittyvä tyypillinen kesään usein assosioitava ilmiö on sateenkaaret, ei tarvitse ihan kauhean lujaa sataa, niin kerrataas vielä, että mistä niissä nyt on siis kyse? Sateenkaarihan syntyy, kun auringonvalo heijastuu sadepisarasta, tai se menee sen sadepisaran sisältä ja heijastuu sieltä takaisin sitten meidän silmäämme. Ja sitten kun nämä eri aallonpituudet pikkasen siellä heijastuu eri tavalla, niin ne tulee sitten eri värit, tulee vähän eri kohdasta meidän silmään. Ja sen takia me nähdään sitten tämmöinen värikäs sateenkaari, missä tämä auringon valo on sitten hajannut spektriin, ja me nähdään sitten nämä punaisesta siniseen violettiin sitten nämä värit vähän erillisinä, ja siitä tulee tämä kaari sitten, eli se ei täsmälleen tule sitä vastakkaiselta pisteeltä, vastakkaisesta suunnasta, mistä aurinko on, vaan siinä syntyy tämä kaari ja sen auringon vastakkaisen suunnan keskipisteen ympärille, mikä kaikki sitten varsin hyvin tietää ja tuntee, eli selkä auringon suuntaan ja sitten katsotaan, että näkyykö siellä sadepilven reunalla sitten tätä sateenkaarta. Onko siellä sateenkaaren päässä aarretta ja jos ei, niin miksei? Tämä on hauska juttu, kun jokaisella on ikioma sateenkaarensa. Sinä katsot sitä pikkasen eri kulmasta kuin minä ja se sateenkaaren pääkin on vähän eri kohdassa. Ja sitten kun lähdetään menemään sinne sateenkaaren suuntaan, niin sehän koko ajan karkaa eteenpäin siellä, että kyllä se aika, sanotaan, että rikkauksien tavoitteleminen on aina vähän vaikeaa. Sateenkaaret ei nyt auta tässä, harmillista. No ei tässä tapauksessa todellakaan. Ja kyllähän se on joskus aika semmoinen, sanotaan, kun sopivassa paikassa joku iso pelto aukeaa tai muuta, niin sieltähän se näyttää jostain pellon ojasta tulevan tämä sateenkaaren pää, mutta ei sitä kiinni saa sieltä. Voihan sitä käydä tarkastamassa tietysti sen ojan tilanteen siellä. Usein näkee varsinkin sosiaalisessa mediassa ja joskus ihan mediassakin näyttäviä kuvia kaksoissateenkaarista, mutta onko ne nyt oikeasti niin harvinaisia? Ei ne harvinaisia ole. Sitä ehkä ei sillä tavalla tulee ajateltua, että sinähän voi siinä ulkopuolella olla vähän himmeämpiä. Tosin kun se on sitten se kaksinkertainen heijastus sieltä, niin se jää aina vähän himmeämmäksi kuin se varsinainen pääsateenkaari. Ja huomattava tietysti se, että siinä ne värit on päinvastaisessa järjestyksessä. Mutta että kyllä niitä näkyy ja oikeastaan semmoinen, että jos on vähän reippaampi sade,
ja aurinko pääsee kunnolla paistamaan siinä, niin melko varmasti löytyy sieltä myös sitten se toinenkin sateenkaari siitä ulkopuolelta. Ja sitten on kiva vähän katsoa sitä taustataivaan kirkkautta sieltä, miten näiden sateenkaarten välissä ja sitten sen varsinaisen sateenkaaren sisäpuolella, niin miten tämä taivaan kirkkaus muuttuu. Siellä joskus on aika dramaattinen, kuinka tämä niin kuin on. Mutta tietysti se juuri siitä, että mihin se valo joutuu ja osa valosta menee siihen sateenkaareen, niin silloinhan me nähdään vähän tämmöistä eri kirkkauksisia taustataivaita sieltä sateenkaarten välissä. Tosiaan sateenkaaret on sitä kirkkaampia, mitä isompia ne vesipisarat on. Ja hyvin pienissä vesipisaroissa ei niitä värejä pääse syntymään, näyttää tulevia hailakoita kaaria. Joskus ihan auringonlaskun aikaan saattaa olla ihan punaisia kokonaan nämä sateenkaaret. Mutta nyt tuli mieleen tuosta, kun puhuit tästä pää- ja sivusateenkaaren välisen taivaan näennäisestä tummuudesta, niin usein on siis tämmöinen haloilmiö kuin 22 asteen rengas, joka on ihan tyypillisimpiä haloilmiöitä, jossa auringon ympärillä on tämmöinen siis rengas, jossa usein näkyy vielä vähän sateenkaarimaisia värejä, ja siinä sitten auringon ja sitten sen haloilmiön välinen taivas näyttää toisinaan tummemmalta. Ja tässä on varmaan siis kyse samasta ilmiöstä tavallaan siinä tummuudessa, mutta haloilmiöt ja sateenkaaret ei sitten ole sama ilmiö, vaikka ne aina välillä meneekin sekaisin sillä lailla, että jos ei tiedä mitä katsoo, niin voi todeta, että nytpä tuossa auringon ympärillä on sateenkaari. Mutta miten halot ja sateenkaaret nyt siis eroaa toisistaan? No siinä. Ja tietysti se syntytapahan on eri, että tässä sateenkaarassa tämä valo heijastuu ja taittuu siellä vesipisaran sisällä, kun taas sitten haloissa niin se heijastuu jääkiteistä. Et siinä mielessä me puhutaan ihan erityyppisistä tavasta, miten ne syntyy. Ja paras tapa tietysti erottaa sateenkaari ja halo toisistaan, niin se ei muuten tiedä, että jos näet auringon ja samalla jonkun, mitä et tiedä, mitä se oli, niin se on halo. Ja jos sitten taas aurinko on selän takana ja näet sateenkaaren, niin se on sateenkaari eikä halo, ellei sulla sitten silmiä selässä ja näkyy aurinko yhtä aikaa. Mutta siis se, että sateenkaari näkyy aina vastakkaisella suunnalla kuin aurinko, ja halot taas näkyy, kuinka tämä nyt kauniisti sanoisi, yleensä samalla suunnalla kuin aurinko. Nimittäin silloin, kun nämä haloilmiöt äityy oikein kunnolla, niin niitähän voi näkyä eri puolilla taivasta, mutta ne on taas sitten semmoista, että ei niitä kyllä enää sateenkaareen siinä vaiheessa voi sekoittaa. Aivan, joo. Mutta haloja näkyy siis myöskin kesäaikaan ja ihan ympäri vuodenkin, mutta ei ehkä ihan usein niinkään näyttäviä kuin tuossa keväällä, mutta tietysti jos sattuu hyvät olosuhteet, niin halojakin näkyy. Ja haloja itse asiassa näkyy useammin kuin sateenkaaria, eli siinä mielessä kannattaa muistaa katsella varovaisesti myös sinne auringon suunnalle, peittää aurinko sitten vaikka liikennemerkin tai käden tai jonkun muun asian taakse ja katsoo, että näkyisikö siinä ympärillä jotain kiinnostavaa, erityisesti jos näkyy sellaista harsomaista yläpilveä taivaalla, niin siellä saattaa sitten olla hyvät olosuhteet haloilmiöiden bongaamiseen. Joo, sehän siinä yleensä on sitten halojen katsomisessa ongelma, että se taivas siellä auringon suunnalla on niin kirkas, että sinne ei kauhean mielellään sitten ihan noin vahingossa tule katsottua, että se täytyy sitten ihan oikeasti sitä aurinkoa saada jonnekin peitettyä jonkun puun tai liikennemerkin tai puun tai käden tai jonkun nurkan taakse, niin silloin se voi nähdä. Mutta muuten niin tietysti aurinkolasit on joskus semmoinen hyvä, että se auttaa myös sitten sen taustataivaan himmentämisen. Aurinko piiloon ja sitten se taustataivaska ei ihan niin kirkkaalta näytä, mutta sitten kun siellä on vaikka tämmöinen oikein kirkas sivuaurinko tai on sitten vähän tämmöistä paksumpaa yläpilveä siellä, mikä himmentää sitä taivaan kirkkautta, silloin näkyy tämä 22 asteen halo siinä auringon ympärillä, kaikkia tämmöisiä, että silloin ne ehkä huomataan, mutta sitten tosiaan, jos niitä ruvetaan seuraamaan ihan noin systemaattisesti, niin kyllä niitä aika usein jossain vaiheessa sitten johonkin pilven lonkaan saattaa syntyä pätkä tätä haloa,
Niitä on vaan tietysti sitten vähän vaikeampi aina löytää ja huomata juuri sieltä. Itse tykkään kesäaikaan, jos on yhtään tällaista leppoisaa ulkona oleskelua, niin nautiskella erilaisista hämärän ja ruskon ilmiöistä, kun on lämmintä ja leppoisaa, niin auringon nousut ja laskut ja erilaiset hämäränsäteet, vastahämäränsäteet, ruskosäteet, kaikki värien vaihtuminen toiseksi ja maan varjo, nämä kaikki, näitä jotenkin miellyttävää kaikessa rauhassa ihailla siinä. Ja tähän voisin vinkata, että tuossa viime vuonna meillä tuli semmoinen Tähti taivas nyt ekstra jakso, jossa juurikin käsiteltiin näitä hämärän värejä. Eli suosittelen, meneen kuuntelemaan se, jos ei ole vielä toistaiseksi kuunnellut. Siinä meillä oli haastateltavana useiden eri taivaan ilmiöiden konkarikuvaaja Pekka Parviainen. Elokuussa tulee taas Perseidien tähdenlentoparvi. Siitäkin neuvon, että voi kuunnella tuon viime vuoden Perseidi-jakson. Me esitetään se uusintana tuossa elokuussa. Se käsittelee tätä ilmiötä tälleen hyvin, hyvin yleisellä tasolla, että ainoastaan tietysti kuun vaihe muuttuu vuodesta toiseen, mutta tänäkin vuonna parven meteoreja näkyy eniten tuossa 12 ja 13 päivän elokuuta välisenä yönä. Ja tänä vuonna kuu ei häiritse havaintoja, eli Perseidejä kannattaa siinä mielessä nyt odottaa ihan innolla, mutta Ursa tiedottaa taas Perseideistä tarkemmin sitten elokuussa. Ihan tässä loppuun, mä oon tietysti kysynyt tätä aikaisemminkin, mutta mä ajattelin kysyä tämän uudestaan, jos sun mielesi olisi sattunut muuttumaan sitten viime vuoden. Mikä on sun oma suosikki-ilmiö kesätaivalta ja miksi? En muista näitä, mitähän mä viime vuonna sanoin. No äsken tuossa jo aikaisemmin tuli puhetta tästä Skorpionin tähdistöstä, että jos joskus sattuu tuonne etelämpänä olemaan kesällä, niin se on kyllä. Mutta täällä tuossa puhuttiin näistä valaisevista yöpilvistä. Se on semmoinen kesän ilmiö myös, joka silloin kun ne on tämmöisiä upeita, niin kuin viime kesänä nyt oli, niin en mä tiedä, voiko kesätaivalta paljon enempää sitten lähteä miettimään, että mikä siellä olisi vielä enemmän mieltä kiehtova ja kiinnostava kuin nämä todella upeat valaisevat yöpilvet. Että sanotaan tänä vuonna valaisevat yöpilvet. Hyvä. Me toivotetaan teille oikein hyvää ja rauhallista kesää. Tähti taivas nyt palaa uusin kuukausijaksoin asiaan tuossa elo-syyskuun vaihteessa. Ja muistutan vielä, että kuunnelkaa osittaisen auringonpimennyksen erikoisjakso toukokuussa. Toivottavasti pimennys näkyy ympäri maata. Hyvää kesää!